ylioppilaskirjoitusten jälkeen, niin mä olin talomaalarina jonkun aikaa Kouvolassa ja Kuusankoskella ja Voikkaalla maalailin taloja. Ja se oli oikeastaan aika hauska juttu. Kerran oli syksy ja tiesin, että maalarihommat tältä kesältä alkaa olla ohi. Ja mä maalaisin Kouvolan keskustassa Kelkalla, maalauskelkalla, semmoista isoa taloa, liiketaloa. Ja sitten kun mä sain sen valmiiksi, niin mä olin nähnyt pari päivää aikaisemmin, että oli ilmestynyt just tämmöinen elokuvahistorian kirja, Peter von Bakin elokuvan historia. Ja kirjakaupassa oli mainokset siitä. Ja kun mä sain tämän talon maalattua, niin mä menin kirjakauppaan, Kouvolan kirjakauppaan, ja ostin tämän kirjan elokuvan historia. Vielä oli maalarihaalarit päälle. Sitten mä menin sen puistoon, mikä talon viereen, mitä mä olin maalannut. Sitten mä istuin siinä penkillä ja aloin sieltä sivulta yksi lukea elokuvahistoria ja katsoin samalla sitä just maalaamaan niitä taloa ja mä ajattelin, että nyt mä rupean elokuvaohjaajaksi. No valehtelijahan oli mun koulutyö Saksasta. Mä olin opiskelemassa Münchenissä, Münchenin elokuvakoulussa, valtion elokuvakoulussa. Se oli ainoa Saksassa. Berliinissä oli vähän toinen tyyppinen dokumenttipainoinen koulu. Ja valehtelija oli tosiaan se mun lopputyö. Siellä se oli 4-vuotiaana se koulu ja siinä ensimmäisenä vuonna tehtiin harjoitustöitä, harjoituselokuvia ja sitten jokainen, siellä yleensä useimmat valmistui ohjaajaksi, sitten tehtiin, jokainen teki oman diplomityönsä. Ja mä päätin tehdä sen sitten Suomessa. Ja, se on oikeastaan aika vaikea tilanne siinä mielessä, koska mä en tuntenut Suomesta paljon ihmisiä. Mä olin ollut jo 5 vuotta Saksassa ylioppilaskirjoittamisen jälkeen ja tunsin siellä oikeastaan paljon enemmän väkeä, ja varsinkin elokuva-alalta, niin tunsin, että olisi ollut paljon helpompaa jäädä Saksaan kuin tulla takaisin Suomeen. Mutta tietysti houkutteli tulla Suomeen. Ja sitten oli velipoika, eli Aki, joka opiskeli siihen aikaan Tampereella tiedotusoppia. Mutta hän oli selvästi niin kuin siinä vaiheessa jo alkanut kiinnostua entistä enemmän elokuvan tekemisestä. Ja tavallaan se oli ehkä se lopullinen kipinä siihen, että mä päätin, että mä tuun Suomeen, koska hänellä oli jotakin kontaktia täällä. Ja heillä itse asiassa oli jo idea tähän valehtelijaelokuvaan, että ne oli ajatellut sitä tehdä jo omalla porukalla. Ilmeisesti ne oli jo edellisenä vuonna kuvanneetkin siitä jotakin, mutta se oli ollut hyvin amatöörimäistä touhua ja se siitä ei ollut tullut sitten mitään. Tämä oli selvää alusta asti oikeastaan, kun lähdettiin tekemään, että Aki näyttelee pääosan siihen. Et se oli myöskin silloin, kun he olivat sitä itse käsikirjoittaneet. Pauli Pentti oli käsikirjoittajana, toisena käsikirjoittajana. Mutta silloin oli selvää, että Aki näyttelee pääosan. Ja oikeastaan kaikki muuthan siinä on myöskin amatöörejä. Et Pirkko Hämäläinen oli teatterikoulussa ja sieltä joku tunsi sen. Hän oikeastaan aika sitten itsestään selvä vaihtoehto siihen, ja muutenhan ne oli Juuso Hirvikan kanssa myöskin amatööri. Ja oikeastaan koko ryhmä, myöskin tekijäryhmä, oli kaikki, ei se ole yhtään ammattilaista mun mielestä. Tavallaan siinä niin kuin luotiin pohja tälle Ville Alfa Film Productionin tuotantoyhtiölle, että siinä niin kuin tavallaan tietty tämmöinen perhe syntyi sitten tämän valehtelijan tekemisen aikana, joka siis ei ollut pelkästään Aki ja minä, vaan että siinä oli sitten, siihen tuli näyttelijöitä, Matti Pellonpää esimerkiksi ja muita. Ja sitten koko se ryhmä, mikä siinä valehtelijan aikana tavallaan sen ympärillä oli, niin sitten tuli tämä Ville Alfa-perhe, niin joka sitten 10 vuotta aika aktiivisesti teki töitä. Me oltiin aika hyvin kuitenkin valmisteltu se, että siinä, ja siinä oli ainakin kohtausluetteloja, jopa valmiiksi kirjoittuja kohtauksia ennen kuin lähdettiin tekemään. Että kyllä siihen, niin kuin, siihen vakavasti yritettiin, vaikka oltiin amatöörinä ammattimaisesti, tehdä se elokuva. Tehtiin se 3 viikossa aika suht nopeasti. Että se meni aika mukavasti se kuvausvaihe. Oikeastaan koko elokuvassa ei ollut mitään suurempia ongelmia. Se tuotannollisesti oli sellainen aika jälkeenpäin ajatellen aika onnistunut juttu, huolimatta siitä, että oltiin amatööriä. Kyllä tämmöistä improvisointia siinä oli myös koko ajan, mutta kyllä mä uskon, se perusrunko, perusrakenne, niin se oli jo Aki ja Pauli sen oli etukäteen kirjoittanut. Ja tietysti mä osallistuin siihen, niin mä olin tavallaan eräänlaisena dramaturgina, että otan tämä ja pannaan tähän ja näin. Että sillä tavalla olin mukana siinä enemmänkin siinä käsikirjoituksen tekemisessä. Mutta kyllä se niin kuin visio oli aika selvä, kun sitä lähdettiin tekemään. Että
Mutta se on meillä siitä lähtien kyllä aina ollut tavallaan jopa tavaramerkki, että ei kirjoita liian puhki niitä käsikirjoituksia, kohtauksia etukäteen, että hyvin paljon on, tehdään improvisoida ja jopa ilman käsikirjoitustakin on jotakin elokuvia tehty. Voitko tuolla nähnyt kasvassa jossain lehdessä? Ja se oli yksi tärkeä asia, se dialogin tyyli siinä elokuvissa. Se oli kans, niin kun haluttiin tehdä erilainen elokuva. Ja puhehan on tietysti hyvin tärkeää. Ja suomalainen kirjakieli, mitä niin kuin perinteisesti suomalaisessa elokuvissa on käytetty, se on vähän tavallaan kökkö. Ja sitten myöskin tämä ihan puhekieli, mä ja sä, me ei haluttu mitään semmoista niin kuin arkipäivästä. Mä tavallaan niin kuin haluttiin kehittää uusi omanlainen, enemmän kirjakieleen pohjautuva, mutta erilainen dialogi. Se oli hyvin tärkeä tälle. Ja ehkä tämä valehtelijan hahmo on semmoinen myöskin sit sopii, että kun hän muutenkin niin kuin, se koko hahmo tämmöinen teeskentelijä ja näyttelijä ja näin, että niin se tavallaan sopii siihen hahmoon tämä tyyli. Ja sitten siitähän tulikin sitten se onko tavallaan nyt ensimmäisten elokuvien tavaran merkki, ja sitten jotkut piti sitä hyvänä ja toiset vähemmän hyvänä ja näin. Mutta se on kuitenkin hyvin tärkeä niin kuin elementti näissä elokuvissa, tämä dialogi. Ja selvähän oli, että se kuitenkin oli komedia, ainakin tarkoitus tehdä komediaa, tai komediallista, tai absurdia komediaa, miten vaan, että no, niin se, siihenkin mun mielestä tämän tyyppinen dialogi, niin kuin, siihen ei saa liian vakavasti suhtautua, eikä me itsekään siihen niin kuin liian vakavasti suhtautua, mutta haluttiin luoda oma dialogin kieli, niin kuin myöskin koko elokuvan erilainen elokuvallinen kieli, kerronnallinen kieli suomalaisessa elokuvassa, ja dialogi oli siinä sitten yksi tärkeä osatekijä. Aina kiinnostanut hirveästi arkkitehtuuri. Niin kuin, et se ei ollut sattumaa, että mä vakavasti harkitsin arkkitehdiksi rupeamista tai opiskelemista. Ja se varmaan näkyy hyvin paljon mun elokuvissa, just kuvauspaikkoja. On hyvin tärkeitä mulla on kuvauspaikat ja arkkitehtuuri. Ja se, mitä ihminen on tehnyt ympäristöllä ja hyvää ja pahaa, niin kuin, ja maisema ja ihmisen suhde luontoon, kaikki tämmöistä. Ja arkkitehtuuri tietysti on siinä yksi tärkeimpiä asioita, niin kiertelin paljon Helsinkiä ja etsin semmoisia ei-tyypillisiä kuvauspaikkoja ja antaakseni sille elokuvalle sen ilmeen. Ja tämän tyyppinen kyllä oikeastaan on koko mun tuotannon läpi ollut sama, että kuvauspaikat on hirveän tärkeitä. Usein jopa niin, että mä ensin valitsen kuvauspaikan ja sitten vasta kirjoitan kohtauksen siihen. Mä olen paljon Münchenissä käynyt elokuva-arkistossa ja nähnyt Uutta Aaltoa ja muuta, jotka ja mustavalkoinen oli tosi todella kiehtova, että se oli kyllä se ykkösvalinta myöskin tehdä 35 millisille ja mustavalkoisen. Mä olisin koskaan tehnyt 16 millistä ja mustavalkoista, mutta 35 ja mustavalkoinen, se oli niinku se, kyllä se niinku tämmöinen, se oli taiteellinen ratkaisu. Ja myöskin kuvakoko, että se oli yksi laajakangas, niinku 1.85 kuvakoko, että kyllä se oli ihan tietoinen valinta. Toisaalta voi ajatella, että varmaan talouspuolikin siinä hieman oli mukana, koska värille kuvaaminen olisi ollut kalliimpaa, mutta oli olemassa yksi meidän koulun panos tähän elokuvaan, oli tämä vanha neuvostoliittolainen orvomateriaali, joka sinänsä ei ollut ollenkaan huono mustavalkoisena. Värillähän se oli, laatu oli paljon huonompaa, mutta mustavalkoinen olisi oikeastaan samanlaista kuin aikoinaan oli Kodak, että siinä oli, niin kuin, niin oli sitten kahta herkkyyttä oli olemassa tätä orvomateriaalia, ja sieltä mä sain sitten laatikon mukaan, ja sillähän se kuvattiin orvomateriaalilla. Ja Kodaali mulla oli hyvin tärkeä silloin. Ehkä enemmän kuin joku Truffaut tai tämmöinen, Kodaali oli se mun enemmän vaikutti mun voimakkaammin, ja siitä syystä ehkä valehtelijoissa on tämä yksi Banda Bartin kohtaus, missä päävalehtelija menee kaverinsa kanssa katsomaan elokuvaa ja näkee siellä Godardin Banda Partin. Se oli ihan tietenkin tietoinen kunnianostus Godardille, josta hän on aikoinaan myöhemmin sitä kiittänytkin. Että muita siellä on paljon semmoisia. Paljon on kyllä semmoisia, mitä meitä ei tiedettykään laittaneemme, eikä tietysti ainakaan laitettu. Siellä on tiedostomattomia tai jopa sattumia. Et se on esimerkiksi hauska juttu se, kun valehtelija on Linnanmäellä, kävelee ja yhtäkkiä sieltä lipuu kuvan poikki diagonaalisesti noin
lastenvaunut. Niin kriitikot kirjoitti, että tässä on selvä viittaus Panssari ja vaipa Potjomkiniin. Mutta se oli ihan sattumaa, että sieltä joku lapsen vaan oli leikki lastenvaunun kanssa pää siirti ja ne liukui siitä. Hienosti kylläkin hyvin someteltu kuva, että se oli, mutta se oli ihan sattumaa kyllä. Tajuttiin kyllä siinä tilanteessa sittenkin, että sehän oli, tämähän oli Potjomkinille joku kunnianosoitus. Mutta se kuinka se tapahtui, oli ihan sattumaa. Haluttiin tehdä myöskin eri rytminen, eri näköinen elokuva kuin mitä Suomessa on tehty. Elokuva siihen aikaan oli aika, Suomessa oli hyvin tämmöistä jäykkää ja suuria taiteilijakuvia, hitaita, synkkiä, laahaavia juttuja. Haluttiin tehdä jotain muuta ja Uusaltohan tietysti ja Godard oli tässä niin kuin semmoinen aika niin kuin toinen ääripiste. Ja tosiaan pidettiin niistä elokuvista silloin myöskin. Että kyllä se niin kuin haluttiinkin, että se näkyy, että sen takia ne on niin selkeitä ne tietyt kunnianosoitukset siellä, että niin kuin, ne ei ollut niin kuin plagiointia tai tällaisia, vaan oli selkeästi kunnianosoituksia. Kyllä musiikin teki Lasse Keso, se sävelsi siis tämän draamamusiikin, sitten meillä on jonkun verran valmista jo muiden niin kuin elokuvassa esiintyviä, kuten Juise Leskinen, ja se olikin tosi hieno myöskin, että siihen aikaan mä en vielä Juisea tuntenut, mutta otti hänen sitten yhteyttä ja kerron, että meillä on tämmöinen kohtaus, ja haluttiin nimenomaan tämä kappale, Mies, joka rakastaa itseään, että hän esittäisi sen tässä elokuvassa, ja hän heti lähti mukaan, ja tavallaan siitä syntyi sitten hyvin tärkeä kontakti tähän suomalaiseen rock, sen aikaiseen rock väkeen, että itse asiassa niiden kanssa on paljon enemmän sitten yhteistyötä kuin oikeastaan varsinaisen alan tai näyttelijöiden kanssa. Paljon käytetty sitten rockmuusikoita elokuvissa, jopa näyttelijöinä ja näin. Et haluttiin esittää Tampereen elokuvajuhlilla, missä sitten esitettiin 21. Se oli liian pitkä olloksi päästäkseen kilpailuun, kun siinä on muistaakseni 30 vai 35 minuuttia on se elokuvan pituuden raja maksimaalisesti. Että sitten se esitettiin tämmöisessä katselmuksessa. Ja meitä jännitti tietysti hirveän paljon, että miten se otetaan vastaan ja näin. Ja siellä katselmuksessa oli monia muitakin nimiä, joita me tiedettiin, että ne olivat kovia nimiä suomalaisia elokuvantekijöitä. Mutta se oli, täytyy sanoa, että se oli sitten aikamoinen räjähdys, mikä siinä tapahtui. Että siellä niin kuin, sehän voitti sitten Risto Järva-palkinnon ja tavallaan niin kuin aloitti uuden aikakauden, kun suomalaisessa elokuvassa sitten tämä valehtelija. On elämä taas ympärillumilua, luen hotellissa rietasta julkaisua. Olen mies, joka rakastaa itseään.